Mikä juttu siihen räyhähenkeen liittyy? Miksi se otti hatkat? Kumpa tietäisinkin, Kessu. Se oli eilen illalla ihan oudolla tuulella. Höpisi kakusta ja mitaleista, mutta en olisi uskonut, että se tekee turbot. Mitkä turbot? Ai niin, sun peli pantiin vasta just päälle. No, silloin kun pelihalli oli just avattu, Turbo Time oli ylivoimaisesti suosituin peli. Ja Turbo... Turbo maketa! Joo, se rakasti huomiota. Turbo maketa! Mutta sit kun Road Blasters tuli halliin ja syrjäytti Turbon suosiossa. Peli, hiukka siisti! Voi pojat, Turbo oli kade. Niin kade, että se hylkäs oman pelinsä ja yritti valloittaa toisen. Ne on parhaat grafiikat ikinä! Turbo maketa! Hei, onks toi Maketa! ihanko turbo? Mitä turbo tekee tässä Turbo pelissä? maketa! No eikä! Herra Lituak! Lopulta Turbo saattoi molemmat pelit ja itsensä epäkuntoon ikiajoiksi. Niin, itsekkyys on kuin päätön kana, jossa ei ole päätä eikä häntää.